Pivaa. Nyt mun pitää tehdä oikeesti tuolle YouTubelle jotakin. Siis videoissa. Siis videot saa vaan alle 100 viewsia per video. Ja yli 1000 tilaajaa. Niinku, mitä mä teen nytten? Pakko keksiä jotakin. Tai muuten joudun konkkaan ja lopetan koko YouTube. Ehkä mun pitäis pitää taukoa. Parempi on vaan pitää taukoa. Sitten kesällä vaan palaisi takas. Jos eikö hyvä? Okei, tehdään niin. Joo, no niin. Elikkä oikein hyvää päivää kaikki. Tuo näyttö on vähän eessä tuossa, niin näyttö menee sinne nyt. Noin. Ja mä jää tauolle. Vaikka se niin hirveältä kuulostaakin, niin kai se nyt on välillä pitää siitä taukoa. Kesäkuussa me nähdään taas ensimmäisenä päivänä kesäkuuta. Ja siihen asti moi moi, ei tässä mitään muuta oikein olekaan. Että heippa, tulee ikävä. No niin, heippa. No se just, mutta sitten tulee ja siellä on maalissa nytten. Pitää olla ylös. Ja siellä on. Hei, muuten kannattaa katsoa mun kaikki videot. Tossa on mun kanava, tossa on video ja tossakin on video. Ja riehkas ja hyvää päivän jatkoa sinne. Joo, olikohan toi järkevä sanoa.